Miksi tutkia huumoria? Huumori on ollut paitsi antiikin filosofien kiinnostuksen kohde, nykyään myös monitieteinen ja nouseva tutkimusalue, jolla huumorin biologisia, psykologisia, sosiaalisia ja poliittisia ulottuvuuksia tutkitaan monista eri näkökulmista. Charles Darwin kirjoitti huumorista empatian kehityksessä, Freud pohti vitsejä fysiologisen ja psyykkisen jännityksen laukaisemisen näkökulmasta. Ja jos janan yhdestä päästä löytyy tällaisia luonnontieteellisiä pohdintoja huumorin biologiasta esimerkiksi, niin toisesta päästä löytyy sitten laajempia eettisiä ja esteettisiä pohdintoja vaikkapa vihapuheesta, syrjinnästä, poliittisesta satiirista tai vaikkapa meemeistä nykypäivän viestintämuotona, jolla ilmaistaan vaikkapa moraalista ambivalenssia. Huumori on myös kuuma tutkimusaihe esimerkiksi tekoälyn tutkimuksessa ja eläinten viestinnässä. Huumori on vallankäyttöä, jolla useammin pikemminkin pönkitetään kuin kumotaan sosiaalisia normeja ja valtasuhteita. Meille kaikille on myös tuttuja julkisuuden henkilöiden alentuvat siilipuolustukset, kun heidän sanomisiaan kritisoidaan ja heitä vastuullistetaan. Huumori yhdistää ja erottaa näyttämällä meille meidän moraalisia rajoja ja normeja, ja muun muassa näistä syistä se on ohittamaton tutkimuskohde erilaisissa sosiaalisen elämän analyyseissä.